Silloin joutuu jättämään ja niin mielelläni sinut rakas mukaan tahtoisin, koska tiedän kun mä lähden, en palaa takaisin, etän sä jää. Ethän tänne jää, kuuluona Jeesuksen on paljon siisti. Valvokaa siis, sillä ette tiedä, minä päivänä teidän Herranne tulee. Mutta se tietäkää, jos perheen isäntä tietäisi, millä yövartiolla varas tulee. Totta hän valvoisi, eikä sallisi talonsa murtauduttavan. Sen tähden olkaa tekin valmiit, sillä sinä hetkenä, jona ette luule, ihmisen poika tulee. Tässä päähenkilöllä ei aivan ollut sydämen asiat kunnossa. Hän oli mukana, mutta hän ei sydämestään uskonut. Kuinka moni meistä on tänään samalla asenteella? Toivon, että kukaan ei olisi hänen kaltaisella asenteella, vaan kiinnittäisit huomion siihen sydämeen, koska Jumala näkee sen. Älä ole ainoastaan sanan kuulija, vaan myös sen tekijä. En ole pystynyt mä peiliin katsomaan, aina silloin tällöin asiat nää mua ahdistaa ja vaivaa tämän elämän.